Varmista paikkasi raatissa. Osta liput kauppa.acoulu.fi. Joo, eka jakso tosiaan hyvää peliä me sillä tavalla meiltä, että saatiin siihen ansaittu johtomaali. Ja sitten tietysti koko stadionilla ehkä tänään vähän oli meidän joukkueessa ja kaikilla vähän semmoinen odottava tunnelma, että mitenköhän tässä niin kuin käy. Ja, sitten ehkä vähän väärin ratkaisuja ruvettiin tekemään siinä toisella jaksolla ja valuttiin alas. Ei meidän sinällään ihan hirveätä hätää ole. Kyllä meidän niin kuin tärkein juttu oli tänään se, että me pidettiin nolla omissa ja sitten opitaan voittaa niin kuin pelejä. Vähän kehnommallakin pelillä. Et kyllähän siitä semmoinen ihan viimeinen säihke oli, mitä meillä on ollut tuossa parissa kolmessa edellisessä pelissä hyviä hetkiä. Niin sitä ei nyt tänään liiemmilti ollut, mutta riittävästi kuitenkin, että me voitetaan 1-0. Ja tärkeä meidän joukkueelle henkisesti ja tietysti koko tälle jutulle. Joo, kiva. Interi tulee tosi hyvä joukkue ensi lauantaina täällä. Ja varmaan pelikuva voi olla vähän erilainen kuin tänään. Erilainen, eri tavalla pelaava joukkue, mutta mä uskon, että nyt kun me hyvin palautellaan tässä ja kehitetään vielä vähän omia juttujamme ja saadaan pelaajat pelaamaan tiettyjä asioita vielä paremmin, niin me ollaan hyvän haastajan asemassa kyllä. Aseoulun fanituotteet myy urheilukauppa.eu. Kyllähän totta kai aina voitettu pelin jälkeen on hyvä fiilis. Hieno se on voittaa, varsinkin kun on tämmöinen 6 pisteen peli, niin tekehän se hyvää. Meille tosi tärkeä pinnit. Joo, kävi taas lähellä. Viimeksi Kimaarihaminassa pallo kävi rimassa ja tänään kävi uudestaan. Kyllä se menee vielä, mutta lähenee koko ajan. Tästä eteenpäin nyt otetaan tää päivä. Juhlitaan, iloitaan voitosta, sitten huomenna vähän on vapaa päivä ja sitten palautellaan ja lähdetään sitten taas seuraava kotipeli varten. Varmista paikkasi raatissa. Osta liput kauppa.acoulu.fi.